Ja tämähän on sellainen pyöräilypäivä, että tätä ei vietetä vain tässä Joensuussa, vaan ihan ympäri maan. Täällä on esillä erilaisia järjestöjä, heidän toimintaansa ja kaikki jollakin lailla ja tavalla tai toisella liittyy pyöräilyyn ja voit ihan rauhassa kierrellä. Joensuun pyöräilijät ry tarjoaa laji- ja pyöräesittelyä tässä lähellä tätä lavaa. Liikenneturvan liikennesääntövisassa voit voittaa pyöräilyaiheisia palkintoja. Kysymyksiä ei ole monta, kiireininkin ehtii täyttämään sen visailun ja voi voittaa vaikkapa kypärän päähänsä, vaikka tietysti jokaisella pyörällä liikkujalla sellainen taitaa nykyään jo muutenkin olla, mutta aina on hyvä olla se varakypäräkin. Minulla ainakin on semmoinen tapa, että kun pyöräilen, niin jätän aina sen kypärän tuohon pyörän sarveen ja jos sen joku siitä sattuu joskus viemään, niin ajattelen, että menipä tarpeeseen varmaankin ja hankin uuden. Vokaali ry, Pohjois-Karjalan liikunta, esittelee toimintaansa ja tarjoaa puristusvoiman mittausta. Sehän on pyöräilyssä tärkeää, varsinkin ylämäessä, kun mennään tiukkaa ylämäkeä, että on sitä puristusvoimaa. Jaksaa puristaa vielä viimeisen voiman itsestään. Ja Joensuun Latu, ulkoilu- ja liikuntajärjestö Joensuun Latu, eli Joensuun suurin liikuntajärjestö. Sillä on myös tuossa teltalla esitteitä ja tänä kesänä Joensuun ladulla on myös pyöräretkiä, joihin voi osallistua. Siinä on esite ja voi sen ottaa ja voi myös liittyä ladun jäseniksi. Joensuun seudun luonnonystävät kertoo toiminnastaan. Tuolla Joensuun polkijat ry kertoo toiminnastaan. Se on semmoinen arkipyöräilyn äänitorvi, eli sitähän kuljetaan lasten kanssa ja työpaikalle ja kauppaan ja polkupyörässähän saa kuljat kulkemaan aika uskomattoman paljon tavaraa. Tällainen arkipyöräily voi tutustua siellä. Intersportin esittelypisteessä voit ostaakin pyöräilytarvikkeita, esimerkiksi polkupyöriä, täällä on monennäköisiä, niin siitä ostaa kotiin tulijaisiksi meidän polkupyörä vaikka. Reilun kaupan kaupunki on Joensuu ja se tarjoaa ihan reilusti nyt kahvia tuossa. Martat sitä tarjoilee, että ihan reilua kahvia saa ja vähän jotakin muutakin, ainakin te naisimmeistä. Ja Liekku ry kertoo toiminnastaan myös tuolla, missä arkipyöräilijätkin ovat. Eli kierrelkää rauhassa ja katselkaa ja kyselkää ja saakaa hyviä vihjeitä siihen, miten Joensuussa pyöräillään, koska meidän kaikkien etu on se, että pyöräily tässä kaupungissa lisääntyy. Juomatauko.